Tervehdys ja hienoa, että ainakin päätit aloittaa tämän videon katselun ja tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa mä oon Kotkaniemessä Luumäellä ja tämähän on presidentti Svinhufvudin vanha kotipaikka. Kohta katsotaan sitä hänen vanhaa kotitaloa ulkoisesti ja sen puutarhaa, mutta se, että mitä muuta täällä nyt on, niin on se, että tuossa itse Kotkaniemessä menee pieni luontopolku, tai sinne on tehty pieni luontopolku, ja sen luontopolun varrella ja tuon Kotkaniemen puutarhassa on nyt parasta aikaa eläinteosnäyttely. Teokset siihen näyttelyyn on tehnyt paikalliset taiteilijat, jotka on ollut kutsuttuna tekemään niitä teoksia. Ja sitten siinä on ilmeisesti mukana, jos oikein käsitin, ollut yksi opiskelijaryhmäkin. Nyt tulee parkkipaikalle lisää autoa. Ollaan kuvaamatta heitä. Mutta sanotaan sen verran, että tuolla takana näkyy taistelevat kotkat. Tommonen teos. Ja se on, täytyy vakoilla. Se on kuvataiteilija Leo Venäläinen veistänyt ja se on pystytty vuonna 2021. Eli se ei ole vielä kovin vanha. Mut lähdetään nyt tutustumaan tohon itse taloon, puutarhaan ja tähän eläinteosnäyttelyyn. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen vaikka sitten kun oot kattonut tämän videon loppuun asti tietysti. Se nimittäin ei maksa sulle mitään, mutta tukee tämän kanavan toimintaa ja edistää tämän kanavan näkyvyyttä. Samoin kuin se, että likkaat sitä peukkua ja laitat kommenttia. Ja meikäläinen pyrkii vastaamaan henkkohtaisesti joka ikiseen kommenttiin. Ja ei muuta kuin portista sisälle. Mä oon täällä joskus käynyt aikaisemminkin 2-3 kertaa. Tuolla päärakennuksessa on kahvila, missä on hyvää purtavaa ja hyvää kahvia. Tällä kertaa ei mennä sinne sisälle, kun siellä on pientä museotoimintaakin ja muuta, koska tehän tuutte sit itse katsomaan sitä, ettekä katso sitä sisäpuolta tämän videon kautta. Siellä on yksityistä asuinaluetta, sinne ei mennä, mutta kurkataan tänne sisälle, kun tää on täysin näin avoinna tässä. Siinä on Svinhufvudin alkuperäinen reki ja vähän muutakin. Ne on siinä ihmisille esillä. Sitten tässä on kaiken maailmasta opastetta. Luontopolku näemmä lähtee tuolta kahvila- ja museorakennuksen takaa. Elikkä sinne mehän mennään, mutta käydään nyt ensin tutustumassa tuohon puutarhaan. Täällä vähän satelee, välillä lujempaa, välillä hiljempaa. Tossa ehkä kilometri ennen kuin tulin tänne, niin tuli vettä niin maan. En viitti sanoa, mutta tuli. Ja siinä on vanha isäntäpari kuvattuna. Väittäisin, että ei ole kuitenkaan oikeassa koossa, kun en usko, että he olivat näin lyhkäisiä. Joo, siinä on museo, info ja kahvila, kyltit. Tossa on tällaista telttarakennelmin katettua kahvilatilaa. Sopii siis kahvitella ulkosalla näin sadekelilläkin. Tai valehtelin, se sade just loppu. Nyt on 10 sekuntia ollut jo sateetonta. Sen verran kerron tuossa ton kahvilan pitäjän mulle vuosi pari sitten kertomaa, että tää puutarha, mihin nyt ollaan juuri matkalla, niin tää on pyritty saattamaan samaan kuosiin, missä tää oli silloin Svinhufvudin aikaan. Eli tää pitäisi olla noi istutukset samoilla kohdilla ja siellä pitäisi olla samoja kasveja, samat kukat, samat hyötykasvit samoissa kohtiin, missä ne oli silloin Svinhufvudinkin tässä asuessa.
Tutustutaanpa tähän tällain pikkasen. Älkää kysykö multa ja älkää olettako, että mä kerron minkä nimisiä ne on. Mikkäkin kasvi. Sitä mä epäilen, että tommoista hyönteishotellia ei Svinhuvudin aikaan täällä kuitenkaan ollut. Ton mä tunnistan, se on raparperi. Ja toi on mansikka. Siihen meikäläisen tiedot sitten päättyikin. Vielä en ole täällä, vaikka sanottiin tossa, että on myös puutarhassa niitä eläinteosnäyttelyjuttuja, niin ei ole varsinaisesti näkynyt. Jos ei sitten nää juuri mitä löytyi, niin liity siihen. On tämä. Palaverin paikka taideteos. Toikkalan Martat. Siinä on monenmoista lintua mukana palaverissa. Jatketaanhan vähän matkaa. Luki, että se luontopolku olisi tuolta kahvilan takaa, mutta kyllä täälläkin vähän sen näköistä on. Laiturikaan varmasti ei ole ihan semmonen kuin Svinhuvudin aikaa. Ei ole tommosia ponttooneita silloin ollut. Mutta tää on ilmeisesti luontopolun päätepiste, koska siinä on opastaulu 7. Niin mehän tietysti kiivetään toi pikku rinne sitten tonne ylös ja lähdetään sieltä oikeasta lähtöpisteestä. Siinä vähän vanhaa presidentin kotitaloa ulkoa päin. Aha, tonne mahtunut perhe asumaan. Ja nyt sit on näitä eläinteos juttuun kuuluvia teoksia. Siinä oli tosiaan taiteilijoilla vapaus valita tyylisuunta täysin. Ja se sai olla joko olemassa olevaa eläintä kuvaileva teos, tai sitten se sai olla ihan täysin mielikuvituksen tuote eläimestä, mitä ei ole koskaan tämän maan päällä ollut tai ei varmaan tule olemaankaan. Mut nyt ollaan siitä, mistä tää polku, tai siinä, mistä tää polku alkaa. Netissä luki, että kiertää kapean niemen reunoja pitkin, eli tuolta. Mut kyllä toi tämän kartan mukaan kiertäisi tossa niin, ettei varsinaisesti niemeen mene. Sitten on tähän liittyen tehty tällainen taulu. Onko täällä sitten? Ahaa, siellä on jotain infopaperia vähän. Siinä ilmeisesti ihminen silittelee koiraa tai oravaa tai mikä hän on. Ja siellä on sitten vuorostaan ilmeisesti, mä sanoisin karhu, mutta voisi olla koirakin. Mistä minä tiedän, mitä taiteilija on sillä halunnut kuvata. Tai sitten se oli niitä ei olemassa olevia eläimiä. Mut joo, tää on näin tehty hyvin tämmöiseksi helppokulkuiseksi tää polku, että tää on ihan kunnon sorapäällysteinen. Meikäläinenkin vaihtoi jalkaan tällaiset vaelluskengät, koetteli, jos täällä on vähän sateenjäljiltä kurasta polkua, mutta ei oo. Helppo on kulkea. Timo Pojan täällä. Jaha, täällä tulee ainakin numerokyltti. Juu, sieltä löytyy makoilemasta eläimiä lisää. Ihan tollasta en oo ainakaan koskaan nähnyt. Ja sittenpä jatketaan taas eteenpäin. Joo, tosiaan tuossa alussa sanoin, että mä oon täällä käynyt muutaman kerran ennenkin kahvilla ja katselemassa, mutta en oo tällä polulla käppäillyt kertaakaan vielä aikaisemmin.
Sen takia mä katon täällä, ensimmäisen maailmansodan tukiasema. Anteeksi, tuliasema. Semmonenkin on ollut täällä alueella. Tällä alueellahan, Luumäen alueella on paljon salpalinjaan liittyvää. Täällä on niinku tonne jotain ja tänne jotain. Käytäis nyt kattoo ekaa täällä mikäs. Täällä on niinku pahuksen pieni jousiammuntataulu. Tai siltä se näyttää, ei se varmaan oo jousiammuntataulu. Tää voi kyllä olla ilmakkotaulukin, mikä lienee taulu onkaan. Mut semmonen siinä on. Ei oo kukaan osunut, kun ei oo yhtään reikää. Jaa, sitä en tiedä, liittyykö toi tähän eläintaiden näyttelyyn. Jos liittyy, niin vielä kun osais puhua. Jos liittyy, niin luultavasti siis metsästysmielessä olettaisin. Enhän minä mitään tiedä siitäkään asiasta. Ja niin, käydään sitten täällä kattelemassa. Ja nyt vesisadekin alkaa vähän uudestaan. Täältähän meille löytyy lisää eläimiä. Jaha, täällä sitten on presidentti suorittanut harjoitusammuntoja ja tää on tommonen Ukko-Pekka harjoitusammunta alue tai joku. Onkohan se niinku ton ammunta-alueen nimi vai mikäs toi Ukko-Pekka on? Sanotaankohan siinä tai siitä asiasta tässä kyltissä lisää. Joo, Ukko-Pekan ampuma-alue, ampuma-alue, mikä alue nyt onkaan. Aika lähelle rantaa mennään, vaikkei tää polku sinne kapeeseen kärkeen meniskään. Tästä tulee näin taas tämmönen yhteen pötköön kuvattu video. Toivottavasti ei tule liian pitkä, että jaksatte katsoa. Siellä on, katsokaa, sellainen metallista tehty lintutaideteos. Ja täällä on sitten taas jotakin tähän Svinhuvudin-asiaan liittyvää kylttiä. Jaha. Yskitääs välillä. Joo. Kurkataan nyt tosta rantaviivastakin tonne. Vähän on hiekkapohjainenkin toi, tämmöstä kiven ja hiekan sekoitusta toi ranta tällä kohtaa. No niin, ja tallustetaan se eteenpäin. Aika iso osahan polusta me ollaan varmaan jo tultu, koska tää tosiaan on sen 600-700 metriä pitkä. En tiedä mitataanko alkupisteestä alkupisteeseen vai mitataanko ekalta kyltiltä viimeiselle kyltille. Se on hauskan näköinen kaveri toi. Mut semmonen tää kuitenkin mitaltaan on. Tuohan tää, vaikka lyhyt onkin, niin onhan tää hienoa luontoa ja onhan täällä hieno historia tällä paikalla. Vaikka osittain sotainenkin tietysti, kun taistelujakin tällä alueella on joskus käyty, mutta täällä löytyy muistomerkkiäkin Luumäeltä taisteluajoista, mutta muuten niin onhan tää hieno mesta. Ei siitä mihinkään pääse. Täältä tuli sitten tällainen kaveri esiin. Ei tollastakaan ainakaan juuri tällä hetkellä Suomen luonnossa elele. Ja jos elelee, niin on aika harvinainen ötökkä. Mutta ennen kuin me jatketaan tätä polkua tonne, käydään kyltin takana. Eli toi Kapeaniemi näyttää olevan Koppolniemi. Ja sinne menee tästä kapea polku. Eihän tietysti kapeeseen niemeeseen voi leveätä polkua mennäkään. Mutta lähdetään nyt tätä pitkin tallusta ja käydään kattoo, kun se on kuulemma hieno paikka toi niemen kärki. Niin pitäähän meidän sielläkin käydä, kun kerta täällä ollaan. Ja nyt vettäkään ei ole tullut lisää.
Ainakin koivuja tässä niemessä tuntuu kasvava oikein urakalla. Aika tiheessä on puuta kapealla niemellä, eihän me vielä niemen kärjessä olla. Ja siinä on järveä molemmin puolin. Ei muuten tullut katsottua. Kivijärvihän se on isoin järvi täällä Luumäen alueella. Mutta onko tää niinku Kivijärveä vai onko tää jotain muuta? Jos muistan sen tarkistaa tossa ennen kuin videoeditoinnin aikanaan saan tehtyä, niin mä pistän tohon noin, tohon noin johonkin ylös sitten tän järven nimen, että mikä se oikeesti on. Mutta veikkaan, että se Kivijärvi on oikea vastaus. Jaha, täällä on vähän siistitty. Ilmeisesti rantaa ajautunutta puutavaraa ja tietysti tästä niemeltäkin. Tämähän nousee täällä lopussa tää maanpinta ylös. Jos äsken oltiin välillä ihan veden pinnassa, niin nyt ollaan muutama metri yläpuolella. Ja sitten tänne näyttää oleva jättänyt jääkausi aikanaan kiven murikkaakin. Näyttäisi oleva niin kuin tääkin kivi tässä. Tämä. Ja niin on ainakin osittain rapakiveä. En viitti raaputtaa, mutta tosta irtoisi toita kiviä, kun sitä vähän hankailisi. Meidän mökin pihassa on tätä rapakiveä nimittäin kanssa tuolla Utissa. Siitähän paikasta mulla on täällä yksi videokanavalla, kun aukastiin tää vuoden mökkikausi. Sen pahemmin siellä ei olisi tullut käytyäkään. Oltiin me tossa yksi viikonloppu tai pitkä viikonloppu mökillä. No on tää oikeesti hienolla kohtaa. Valitettavasti nyt tää keli on vähän tämmönen kuin on, mutta kyllähän tänne hienosti järvi pyörityy ympäri tähän. Ja ainoa maasuikale on toi, mikä tuolta äsken käveltiin. Mut nyt mä pistän kamera hetkeksi kiinni ja palaan sinne polulle. Eikö se ole kivaa, kun mä valehtelen teille? En mä vielä mihinkä polulle palannut. Toi mitä mä näytin äsken ton rapakiveen, niin ei ole varmaan kaukana, että se keikkaisi tonne päin. Kun toi on tuolta alta ihan ilmassa ja tästä kun katsoo, niin varmaan semmonen 40% vähintään tosta kiven painosta on jo tuolla ilmassa. Et minkä verran sitten menee tonne maan sisään, että se tietysti antaa sille lisää tukea. Jossain vaiheessa saattaa olla nurin. Mut nyt mä palaan sinne polulle. Takas polulla ollaan ja takas myös eläinteosten parissa. Tämä se on sukeltanut vähän kovempaan veteen. Voi raukkaa, olisi pysynyt tuo järven puolella, niin olisi mukavampi varmasti uiskennella. Täältä löytyy lisää. Jännästi tääkin, vaikka alue on pieni, niin aika erityyppistä rantaa. On välillä ihan tuommoista täysin vehreätä ja välillä kallioista ja muuta. Ja vähän erilaista metsäpohjaakin. Näinkin pienelle alueelle saadaan mahtuun, tai on mahtunut montaa erilaista monen tyyppistä luontoa. Hieno niin. Tällä kohtaa on vähän erilainen pinta tässä polussakin kuin oli alussa. Mutta edelleen yhtä helppo kulkunen, mutta eri soralajia tai maalajia tää pinta. Jaha. Siinä on ollut Svinhuvudin uimakoppi. Ei varmaan ole alkuperäinen. Mistä minä tiedän? Voihan se ollakin. Ja tuolta puiden välistä näkyy toi hänen kotitalo. Jaha, siinä on numero 10. Missäköhän itse teos on? Ei kyllä osu mun silmiin nyt.
Se on jossain. On niin pieni, etten mä näe sitä ilman laseja. No ei sen, en mä laseja tarvi kuin lukiessa. Se on se lukuetäisyys, mikä hämärtää. Pitemmälle näkee oikeinkin hyvin. Joo, mutta nyt tää polku tulee siihen kyltille, minkä oletinkin olevan polun viimeinen kyltti aikaisemmin, kun tuolta puutarhasta poistuttiin. Niin pistetään kamera tässä vaiheessa hetkeksi kiinni ja jatketaan vähän myöhemmin. Ja pitäähän meidän tietysti käydä Kotkaniemen laiturikin katsomassa, vaikkei se vanha historiallinen laituri olekaan, mutta siitä huolimatta nähdään ainakin millaiset näkymät laiturilta on ja millaiseen paikkaan sitten ne, ketkä tulee meneellä tänne, niin rantautuvat. Ja missä mun sormi? Tuolla on se niemenkärki, missä äsken oltiin. Aha, täällä on noin iso hiekkaranta tossa. Kyllä mä oon sen tiennyt, että tossa kohti on hiekkarantaa, mutta että noin iso. Onkohan siinä julkista rantaa vai onko se niinku yksityisten rantoja kaikki vai ei mikään? Enpä osaa sanoa siihen. Mut hieno se on järvi ja saharia siinä on paljon. Tähänkin näkyy jo valtava määrä. Ja kyllä tää nyt melkein uskalla varmaksi sanoa, tuolla rannalla on ollut joskus ja se oli ainakin Kivijärven rannalla, niin kyllä tää Kivijärvi on pakko olla. Tossa on muuten joku pieni laiturikin välissä. Kuuluukohan se tälle paikalle?
Eiks tässä ole hyvä kohta pitää loppuhöpinät, kun taustalla näkyy Svinhuvudin vanha kotitila ja kotitalo, missä hän perheineen on aikanaan asunut. Toivottavasti tykkäsit videosta, ja jos et vieläkään tilannut kanavaa, niin pistäpä tilaukseen. Ja toivottavasti tuut katsomaan myös ton eläinteosnäyttelyn. Mielenkiintoisia teoksia siellä oli ja en oo varma, pongasinko kaikkia tälle videolle. Mutta ei mitään, hei, nähdään seuraavan videon parissa ja kiitos. Moro!